fucking deep. This is so much cancer that I can feel the tumors growing on my back. Coming. And it's way down heavy on me. And it's not on me. Fucking slaves. You help me get out here. Just loop it up. Please. Do you like what you see? Suction. Mulla on satama. Sitähän saa viimeksi. Mitä helvosti tämä on tässä? Tämä on se. Mitä ei, on tapahtunut? Pitäis varmaan risäänsä se kartagrafi ja sitten kumminkin. Mikä? Mitä? No kun... Oi oi. No jee. Rysnä meni vittu. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Oh. Se vaan tulee sit. Kyllähän tapahtuu pois. Hallo, tuttu. Get the fuck out of my land, please. No vittu ihan sama, täytyy varmaan rupea vaan lahtaamaan metukkaa tää. Yksi tulkoa ja vitun homottamat tapan teet kaikki. Pääsin spuunut teille mun kyläläisiltä. Mä niinku tota niin en ollut ihan varma asiasta. Kiitos kun tota sieltä mennä. Mitä? Tuolla. Mä en ole mitään, mut siellä on ihan hulkusti jotain. Ei go pierle. Mitä vittua? Oh my god, what's happening? Mitä vittua? Apua! On tuonne onagerit tänne! Ei, se tappaa mulla meidän lampaita. Niin, siis se pitää tappaa ne lampaat, että me saadaan lihaa. Vittu, on tapon nyt! Mun lampaat!